Oo, oh, tää on ihan, tää on ihan lisenssit ja Konamin peli. Fuck Konam. Monster in my pocket. Tää on harmittavan kallis peli vaan. Oh. Tosi kallis. Hirveästi maksaa. Oho, on aika kuuma. Hei, tällä kertaa mentiin suoraan tämän kahden pelaajan. Ei tarvinnut resetoida sitä sen takia, että... Taisi olla tuolla örmykörmi taas olla. Joo, örmykörmi. Tää on hyvä. Tää on tässä sellainen... Ja vitu hyvä, tää juone. Juone 5/5. Mikäs sieltä tuli? Häätänä! Se tulee pahis. Pahisenkin televisios. Minä lähetin kätyyrini. Niin, nyt se on kato Konamin merkki. On, niin on. Te olitte katsomassa Palsi TV. Ai niin, mä oon pelottaa jenkkiversio ollenkaan. Ei tulee vasta kukistamaan. Onks tää paljonkin erilainen? Yhtä nopee. Vittu me. Yhtä nopee kautta hidas. Okei, hyvä. Tulee. Se on optimoitu sen verran. Tulee Marlokki. Me päihitämme sinua. Joo. Tuota joo. Vaan etusormi ja peukalo tuohon väliin ja sitten luo ne uudestaan. Jaa! Hirviä talossani! Hei, mä oon tulos, oota! Ei mitään hätää. Jaa, tätä on vain. Oota! Vittuks sillä on avain? Ei pääse viiteen kerrokseen nukkumaan. Onks näitä leluja vai miten ne on aikaksi? Tätä ei oo me treenattu jonkun pari yötä. Joo, minä kuunnellut sitä. Ui saakeli. Miten noin on? Kummituksi. Dracula ja Frankenstein. Toi semmosia liikuttomaan kohtoja. Niin, että sulla ylhäällä lukee Vampire ja Monster. Ota tilaa mulle vaikka, kiitos. Pasku hirveitä saakeli. Taas nauti itseasiassa, nää on pieniä hahmoja. Kyllä. Se on hyvä tää tuu. Olis tää nyt ylös? Onks tää kaiteen kautta? Oho! Voidaan juosta täysiä vaan alaspäin. Oho, kato. Ei vie. Nyt vaan oikeelle pohja. Tää oli oikeesti tosi hauska pärätä. Joo, se kiihdyttää itseäsi. Terveisin Tom Stoy. Joo, se oli. Tää joo, Keke puhuu, että Tom Stoy oli vähän harjoitellut aikaisemminkin. Tarvitsis mun tehdä mitään? Hän mä lasit. Mä näen ees jotain. Tää on iiläinen vaan juoksee. No ei mä nyt, no en oo sanonut, kun äsken juostiin koko ajan oikein, että tuu vihollisia yhteen, nyt on. No niin, nyt alkoi näkeekin tää, mä näin sit sumeita kökköä vaan, vähän yritti nähdä. Ite oot sumeita kökköä. Noni, hoidetaan sitä nyt tästä. Tuo Tom Stoy nautti tästä pelistä tosi paljon, kun pelastin sitä. Ui saake. Ei se osunu siihen sitten. No ei osunu. Älä kuulua. Ei oo mitään hätää. Jääks täs muuten, tuliks täs muuten ja sellaista? Persi pystyy, kuoli siihen. Tuliko muuten täydet elämät aina, kun pelas läpi? Tuli. Voi vittu. Alaspäin rämpääminen. Huomaan, että nykyään pitää pelata 5 paskaa läpi, että tulee yksi hyvä peli. Miten niin? Kyllä se oli se hyvä se Renegadekin, mistä sä tykkäsit niin paljon siitä. Tuli ikinä nähnyt miestä niin suolaseen kuin sen pelin kohdalla. Oi saa. Läkkii päin. Mä menen nopeasti tuohon. Tuliko täällä ylhää? Joo, semmoinen. Ui piru! Pitääpä vaihtaa tuolta. Miten ne kato kaikki kimpussa on nää saatana vihreät ökkämöntistä? Hyvin meni otti lämä. Ui saa. Melkein kävi vanha-aikaiset säätä. Mä keskityn. Kylmä tää hoidetaan. Näkyy vasta tuu sinne 1-1. Mikä 1-1? Perkele kun kutin. Oi jo. Vittu hei, päästä mulle tilaa te. Täällä on kiva juosta siellä vasemmassa laidassa. Niin on täälläkin. Huomenna on tykyään, että pitää pelata 5 paskaa läpi, että tulee vastaan yksi hyvä peli. Kyllä se on hyvä peli kohtalee. Tom, voi älä nyt tuo Tom. Joka peli on eräällä tavalla hyvä peli. Paitsi Rocky ja Bulli. Se, no se on lyhyt, niin se on hyvä. Se on eräällä tavalla niinku... Samastuttis sulla vähän alas. On se eräällä tavalla niinku aikaa, se on se... Tuossa avaa. Oi se on. En mä tiedä. Meni jo. Yes, hyvä. Hyvin meni. Vakaasti mies. Vakaasti. Tää on kyllä vähän... Täällä on vähän... Hiilaisia herneitä.
Herra. Pärrikki. Pakasti ukkokin. Oi vittu kun ei nähnyt. Oh, ollenkaan kumpaa se lähti. Oi! Niin, mutta tässäkin oli kyllä niinku aika... Ei osunut. Voisi katsoa. Ai sä tapoit sen taas, okei. Okay. Mä toin niinku tällainen mukana vaan niinku... Tarina oli aika 1-1, että tyypit lelut kattoo telkkari, niin ukko sanoi, että ette luo se, ette saa. Ette saa. Ette saa. Lähetän kätyyrit perään. Sille aha. Mitä se tähän liittyy? Ui saakeli. Äkää siihen. Ai. Ui. Oho. Oho, sehän. Jätkä löi oikeesti. Eihän se sisahti näppärästi. Oho. Kiitos. Ui. Hei, hei mister, pääset mut tuonne keskelle. Ei tässä mitään järkeä tässä muuten. Tai on siis sulle se on, mutta mulle ei oo. Ai vittu. Ohi. Ohi, ohi. Hei. Kiitos. Perkele. Onks tää huono peli, kun kaikki hävistää? En mä tiedä. Pikachu oli parempi. Oho! Oota. Pikachu on voittaja. Ei se voittaja valinta. Ei sitten. Ei sitten. Molemmat hyppii ovi. No ei kun... Tuumataan kesken. Tuhoksen nyt sahataan. On helpompi kun mennä samalla levelillä. Tää on hirveä spämmi. Otan taakapuun. Jaha. No niin kehtu. Minä en kyllä luottaisi tohon hiiläiseen. Ei kannatakka. Ohoho, nyt se otti siitä sen kerran. Hei bossi. Ei kumpi se on, kumpi puoli? Kumpi vaan. Mitä me täällä vehti ihan vähän väärin? Vähän väärällä taktiikalla meni, mutta... No ei se on justi. Pisto kans. Ei vittu. Oho! Ei, kello oli kiire. Piti käydä lyömässä, jos se olisi kuollut. Edes minä itsekin jo perässä. Ei kuulu vielä. Morjesta vaan troo tosiaan. Ui ui. Myöskin. Ui, onks troogi herra? Elää nyt kuolla. Näkö jää. Ilta troolle. Täs toi pois. Hyvinhän se meni. Sumppe olisikin kuollut, kun ei nää mennä. Ei sillä oli jotain tota, menoa nyt viikonloppuna, että se ei kerkeä kattomaan enempi. Hei, jes! No niin. Nyt otetaan lätki kakkosia. Kakkosia. Hiiläisiä kakkosia. Joo. Mä saan muuten ihan just life. Miks mä en saanut pisteet? Naamaraja. Mä olisin halunnut noin naamaraja. Ylös sai. Ylös. No vittuko. Saatko sitä vettä? Ei. Suhina vaan käy pihaan. Aha. Kiitti vaan. Noniin just. No. Tota, nyt vois ottaa kyllä seuraavasta. Suoraan osuu. Onks tossa mennä? Tossa tulee tota... V-ssä tulee seuraava helaa kohta. Siihen pitää tikuttaa nyt. Tikuttautua alaspäin. Paina vaan alaspäin. No alaspäin ja hyppää. No, hei, mitä me tehdään? Ois voinut vaikka ampua. No ei. Alaspäin ja hyppy. No, ei näköjään sitä. Ei se ainakaan toimi siitä nappua. Hei. Tää nyt ei ihan... No. Tää nyt ei mennyt nappiin, hei. No, ei näköjään. Sä mä oon tossa. Joo. No, mene vaan. Sulla on enemmän helppi. Mitä sun tulla? En tiedä.
Mä tuutaan perästä. Keke? Hyvin toimi tää tuplahyppy. Tää tuo Konamilla. Ai jaa, läpi vaan mennä. Oi saakeli! Olis tuohon monta osumaa? Ei, päästy myös. Nytte! Ui vittu. Näin saa 12 vähän vaan. Vasta. Chattikin on aika hiljaa. Kuka ei jaksa enää kattoo? Kuka ei jaksa kattoo? Sieltäkin lähti kaikki. Näin. No, hei, kamaa, yritetään sitten tänne. Tämä menee ihan hyvin. Ai se, no se olisi tullut yhdestä muuten. No voi. No hei. Ei näitä viimeksi ollut mun mielestä. No oli ihan. En mä enää muista. No hyli, tää tässä nyt jotain sanoo tuollaista. Ja Trollekin pärjää. Tuplahyppy nais, se on ehkä pelihistoria paras idea. Ekan kerran tosi nähnyt moisen sotnessa. Tämä ei vissi oo sotne. Juu, vittu, tähän menee ihan vituin. Moi moi! Paska peli. Ketkä? Se oli siinä. Häätä. Pelaatko sä oikein? En mene jaksa näin. Pelata itse. Pelaa itse. Voi vii. Hiiläinen kumppanuus. Hiiläinen. Reilu peli. Oi vitsi. Kyllä se hoidat. Me kattoo mihin se oikein. Lähtikö se oikeesti? Rakekuit. En tiedä, saattaa mennä iiläisillä tunteissa. Pelaatko sä oikeesti me? No pelaa. Eitkö sä oikeesti pelaa? Tätä. Missä pelaatkin sen kaveriksi? Mä en jaksa enää pelata. Tätä. En mä oo. En mä oo. Mikä ohje näistä? Tämä. Tämä luksusohje. Moi! Parempi pelaajan paikka. Yhtä osumaa vaille. Helenen. Nice. Oriental Illusion. Ei tässä ole kaks kenttää aina. A-ta ja B-tä, niin pystyy pelliin meikältä yhden lisäärin aseen. Okei. Okay. No. Tässä vaan mätkitään näitä. Joo. Okei. Kiitos. Bossit on vähän. Bossit on vähän mitä on. Tuplahyppy löytyy. Joo, se on vähän kinkkinen aluksi, mutta se siitä. Pitää tehdä sellaisella ihme viivellä. Mä näköjään otan turpiin. Huolella. Aha. Sinne meni lisää. Aha. Siitä pitää mennä sillä tuplahypyllä. Ei! Ota sitä kohdalla. Se on. Justiins. Niin se pitää oikeassa kohti hyppää, että se ottaa sen toisen hypyn siihen. Mutta pystyy pausettaan jostain syystä tuohon. Game over -tilanteessa. Jep. Sinne meni VR. Apui. Ei säätä. Nää vaan paakotus. Keltaisia paskiaisi. Paakotus näkin meni tätä ennen. Onko onko peli? Tuli niinku pyörit tosta levyä. Otapa. Tuohon alas vaan.
Pitää. Tämä, onkohan tämä Nessin paras koo? Ei ollut. Todennäköisesti. Stipendee. Voi juku. Aika hyvä. Topu elämä. Kaikki mahdolliset viholliset piipää näköä vitu ihmisellä. Mikä vittumainen mies? Sieltä vaan huutelee ovella. Loppuu hyvin äkkiä striimi. Status mätänee ovella. No, mikä on ollut? Tässä tuli, tässä oli yksi noista aina aitoja, loput on klooneja. Jokohan sanoikin, että mikä oli mielenkiintoisin runi, niin se oli tää Book Blastersi. Mutta. Tietysti voi jokainen sanoa sen oman. Ja niin toi käyttää taas tunnia. Uskoisin, että se on semmonen peli, että harvemmin näkee Book Blastersia striimattaa. Se oli ehkä mielenkiintoisin, mutta. On paljon muitakin hyviä pelejä oli tässä maratonissa. Olisi se bossista vielä yksi kenttä. Se on helppo kenttä sit. No status voi tulla pelaas. Tuu pelaa, kun se on sinne ne bossit. Niin tämä. Voin mä sen auttaa, jos sä haluat. Niin kun sitä just tiedät, siinä kannattaa ne bossit tietää lähin. Kannattaa melkein käyttää konttari melkein alussa. Kun joudutaan, jos kuolee molemmat kerran. Ei kuole tohon vaan seuraava, mistä pystyy. Tuu vaan status pelaa, kun osaat brändi. Mä ajattelin, kun hakkis on sittenkin, se on hyvä tuuraaja. Mä vähän niinku luovutin jo, mä olisin ollut resetin. Ei kuole vaan siihen, kun tarvii käyttää konttori. Okei. Kyllä te pärjät. Ei. Eikö mene keke? Ei. Ei oo skillseihin luottamista. Mä tuun tähän näin, kiva. Sä oot istu siinä. Joo. Aijun. Niin monenko jatkuu? Eikö perkä, ei tästä nää mitään. Iiläiset strats. Mä tuun tähän ite, ei tästä nää mitään. Sitten tuossa vetää kohta piuhat irti. Ei mene. Joko on hirveä kiire päästä purkaa se tuu. Oho. Oltiin jo lopettamassa tyyliin. Ei. Aijaa, vielä yksi peli. Odota! Vielä nyt saatan jätä mua tänne vasempaan reunaan. Odotetaan. Meneekö statuksella jo hermot vai miksi ei oo pelaamista? Ehkä emme jakso tätä. Sitä mä sanoin, että tais mennä iimiehellä tunteisiin. Mulla menee väliin tunteisiin. Niin tunteisiin joikkarille. Tunteisiin. Oli kyky. Kummuttava. Kummuttaa hieman. Mitä sä teit? Mitä? Minäkö mä osuin siihen? Se vikaa olikin. Kuolinko? Osuinko mä siihen äsken? Ei. Toisesta suunnasta tuli ainakin yksi. No ei, takaisin. Ei sitä mun mielestä voin. Eiköhän voisin tappaa. Voisin tappaa tuota nopeasti hyppimä. Aha, no niin, spoilasans. Mä menen samaan kohtaan sen. Oot,
Hakkis näyttää Tom Stoivan kommentoita. Voi vittu. Kyllä mä tämän kentän pelasin. Nyt juosta. Vastaan juostaan. Run Forest Run. Life. Nyt tulee se boss. Ui! Oh. Vielä siellä. Mikä konaari se. Hirvetä kipsi. Oi minä! Mä jäin toi ihan muuta kikkaa. Sori. Maratoni hattu mukaan GTA:sta. Hei. Eikä? Joo. Luen chattia samalla. Joo. Yritys. Ei lue sitä chattia. Yritys on kova. Niin mitä sitä tuoksi? Lähteekö se maratoni hattu mukaan GTA:sta? Mikä juttu? En mä tiedä mistä. Tai silloin kuka kalastajahattu siinä kemmin. On! On GTA:s. Joo. On kalastajahattu. Sinne vitu pinkki ukko. Kaikki hattu on pinkki. Ihan hyvin tuon. No, mä oon vaan sanokin 27 tuolla aikaisemmin tervehtinyt. Vielä lyhyen hetki. Varmasti jatkuu maratoni. Aikataulun mukaan olisi pitänyt loppua jo. On jatkunut yli 60... Mitä? 64 tuntia. Eli vitsi, tää on pitkä. Miettikää, kun me ollaan hyvin vedetty. Niin. Tämä on pätkyä, meillä on loppupeleissä. Aika monta. Iiläinen. Yes, kiitos, kiitos. Iiläinen modem. Varmaan 30 kertaa ääni. Vittu mitä paskaa. Teillä lähtee kyllä mitä, sanomista mitä, ja huoveen lähtee toinen sanomista. Mitä kivoa. Sähän ne sinne jossain välissä vain. Keikki, älä päästä irti ohjelmasta, niin striimi ei lopu koskaan. Oikein pitää kiinni kynsin hampaan. Siellä on ihan hyvät pipsit kyllä. Tomus toi. Voi vittu, sä ootte sen sun suun. Aika näin, älä oo tommo. Hyvin ootte vetänyt, tii Rimsop. Yes. Hili. Rimsop on ollut pitkään mukana. Joo. Se on hyvä. Rimsop on ollut viimeksi kävi pelimaratonissa, voitti sen viimeisen. Ihan lopussa, niin se arvotti niin, sen peli siellä. Sitten se Karmi oli unohtanut, se on sanonut Rimsop. Megaman Sokkeri. Niin oli, Megaman Sokkeri, se voi. Hei, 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 hei. No hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei. Mennään jo. Oho, yhden näköinen boss. Mihin mä osuin? Patta. Mitä siinä tapahtuu? Osuuks sä siihen? Osuin, olen. Älä vielä, mutta se on nähty ihan tyhmältä toi. Pissi käveli päästä. Näin minä. Mistä... Mihin sä oot menossa? Miten pahan paikka? No oi. Ei oo mitään hät. Ei mitään hät. On tullut vähän... Sitä just tää koko puoli kenttää näitä bosseja tässä kohtaa. Melkein... Tää on vähän niinku semmonen boss-russi tulee tähän loppuun. Tietää justiin näin. Mut tän oppii tän pelin tosi nopeesti. Elämä tähän, mutta no. Ai kekiä lähti tulee niinku... Lähetä sen koko iltaan jo. No... Yks vielä osuma tarvitti. Megaman Saucer. Hei, voisitko odottaa? Ai niin, että se ei tuu vihollisiin takaa. Ei, tässä ei tuu. Tuntuu, että on vasemmassa laadassa juoksena perässä. Tulee se, se on teikän lempi, on koukku bossi. Ylhäältä. Mä lisään tää. Aika... Tää on ihan helppo. Bossi, mut piti mennä. Tää on vähän mekeä, kannattaa mekeä ehkä mennä hyppää suoraan yli. Et. No voi, vittu. Se ettei otan damake. Sehän meni hyvin. Se ei oikein mennyt ihan. Mitäs tällään tulee? Meni sitten ottaa lämän siihen. Ei se. Justiin se on. Nyt se kuolee. Nooo! Nice. Sit tulee se... Sit tulee se haamu ja sit tulee se... Tää on... Mä en oikein osaa tää haamu. Ei se oo kun lyöt kerran niitä ja sit se välähtää valkoisen ja tietää, että se on tämä. En, sä oot kyllä hoitaa tai kun mä en
sulle jo kerran. Tietää mikä se näistä tämä. No kun nää kaikki välkkyy valkoisena. No ei, mutta siis sitä just tietysti se välkkyy samaan aikaan kun sä lyö, niin siitä tietää. Oho, sai. Tähän musta sinne hirveästi tarvinnut hoa. Missä? Oi ylä. Nyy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 y
keräänyt vaan niinku täysin taas helteen niitä. Taas puuttuu 20. Taas. Hei. Oliko 500 pistettä toi? Ai niin, mutta oli. Ui, varo, hei, nyt skarppaa, hei, mistä? Oh. Oos nyt. Oos nyt. Mikäli on toi viitta niin, niin eeppinen, että se on nopeempi, niin sen takia se status tulee vasemmalta aina kuin varjona. Varjone. Oi, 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 ei osu. Oi. Ei oo enää paljon. Tää on, käytössä, no. Tää on niinku toka vika käytännössä tuolla takana. Se viimeinen on vähän erilainen se bossi. Keke. Mitä? Skarppaa nyt. Siitä minä se on siihen. Ui, ui, taas. No niin. Keke, hei. Tää menee koneen onneksi. Koneen onneksi. Mä otin vaan taas tuolla tasaisemman näköistä, kun kummankin saa verran hopeen. Mitä? Paljon se? Paljon tääkin, niin kuin, eikä se näin kauan kestänyt ennen. Taas yhtä vai? No niin, se oli siinä se bossi. Meillä on tosi hauskaa yöllä. Vielä vähän ylimäsyneenä pelannut. Helvetti. Ei tosta tule mitään, mä enkin nukkumaan. Niin mennään. Tee Aspe. Syktäs. Onks Aspekin siellä? On se tuo. Ui vitsi, vähän nais. Yes, tämä oli tässä. Saanko paljon resettiä? Eikö poveria sulla? Poveria vaan. Mistä se päävirta kytkin? No, nyt loppu, mä ratasin. Ripsää. Ha ha ha. Teki paluu. Voi, voi, voi. Yllättävä paluu. Kenis on kun käki? Kuka on kenis sun käki? Käspe. Onko se jotain uutta? Mun kerta jotain uutta. Hyvä Aspe. Tässä laittoi se. Niin tosiaan toi oli mielenkiintoinen toi pahis. Se lähetti niinku omat kätyrisä meidän perään. Mutta nyt se on kuitenkin itse tuolla telkkarissa vielä. Että iiläiset. Tomis sanoi, että hyvä kun olin jo itse laskenut ohjamme alas ja yhtäkkiä tuli vielä joku bossi. Niin kuin toinen, toi vähän niinku sillä tavalla. Kakminilla kävi muistaakseni samaa. Joo. Ja hieno. Vanha kunnon Konami-trolli. Ne aina keksii kaiken näköistä. Oho, noin. Se oli se hyvä. Kato. Se on hypätty. Se on tosiaan tämmönen tietty ajoitus, millä kun hyppää. Sen saa ampua noin tulipallot, mistä tulee nyt vihollisia, niin tonne vasempaan laitaan. Se oli siinä. No, keke. Se oli, nyt se oli oikein. Nyt se on siinä. Hyvä keke. Hyvä. Akkis, hyvä. Ilman sua me oltais lopetettu tää homma. Oli niin, jo luovuttu. Mä olin oikeesti luovuttanut. GG. Voi voi. Konami telkkarissa tulee uhkilma. Toi on tosiaan tota Palkom TV Eurooppa-versios. Joo, tossa on eri teksti. Eri merkkinen telkkari. No niin. Se on Palkom. Täällä päin tein olevina. Mikä me sit pelataan läpi? Yks yövuoron unta. Tupakille. Tupakille.
Olikohan sillä jollain peli ideoita, mitä ne... Mulla on hyvä idea. Joku pelata jota. Mulla on helvetin hyvä idea. Sauna. Onko sauna lämpö? Ei varmaan ennen. Ei se varmaan ennen. Me saunottiin just siellä viimeisenä. Ohi pipi. Hyvä hakki. Joo. Ilman hakkista tätä ei olisi toteutunut tämän. Juu, ei. Oi vitsi. SP sanoi, että eihän siinä. Katos Discordi-status jossain välissä. Mut. Mä katon jossain vaiheessa sitten. Joo, GG, kiitos. Kyllä. Lol, joku Batman. Lol, joku Batman. Ei nyt ota Batman, kun aletaan pistää nunta palloon. Keke nukkumaan. Tästäkillä Keke nyt nukkumaan. Eilenkin oli niin villi kaveri. Jos se olisi nukkumaan mennyt, niin olisi nukkunut. Villiä on ollut. Aikamoista maratonin homma. Kiitos. Joo, tää oli tässä varmaan. Kiitos status tekniikasta, joka toimi erinomaisesti. Kiitos ja Monsulle paikoista tiloista saatiin järjestetty tää. Hyvin saatiin mentyä. Tekniikka pelasi käytännössä laitteistosalta hyvin. Kyllä, erinomaisesti. Ei ollut oikeastaan mitään laitteistosta. Enemmän tää mun nettipoksi. DNA. DNA hoiti homman kotiin. DNA hoiti hyvin homman kotiin. Hashtag ihiläinen modem. Mä tuun kyllä sen upottaa jonnekin syvälle jossain. Kameraan muutkin. Ei täällä ole ketään muita hereillä varmaan enää. Tuolla Aleksantu ääni. Aleksantu ja Monsu on siellä vielä. Jaksatteko vielä tulla? Ei sitten. No, pitäisikö se voi vittu kuuluu? Voi vittu, kai peuhaaminen vaan kuuluu. No ei ne vissiin ollut tullut. Ei siinä mitään. Kiitos oikein paljon kaikille, jotka oli messissä. Tämä oli ihan hauskaa. Katsotaan, mitä ensi vuonna tapahtuu. Ei mietitä niin pitkään, mietitään sitten myöhemmin lisää. Niin, muita eventtejä varmasti tällä kanavalla, Suomistrimit-kanavalla tulee näkymään tämän vuoden aikana vielä. Ja niin syyshaasteen sitten eri juttuja vielä. Ja... Ne on tuloillaan. Ja... Eikö kaksi eventtiä on meillä tulossa? Niin tänä vuonna. Niin, Suomi-pelit, maratoni ja sitten syyshaaste tulossa. Mutta syyshaaste... Ei tiedä, ehkä voidaan siitä jotain finaalia ehkä miettiäkin. Katsotaan. Ei sitä tiedä, onko katsotaan tällä kanavalla, mutta... Mutta ei siinä mitään. Pannaan lähetys kiinni ja mennään. Videot tulee joskus sitten. Joskus. Mahdollisimman nopeasti, kun iläinen tekniikka on paikalla. Issa, sit lähtee. Mut joo. Editointihommiksi meni. Hei hei. Mökin maraton sanoo hei hei. Hei hei. Heippa heippa. Mistä tää meni? Mistä?